Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tämä video on vähän tämmönen ilmoitusvideo, että meillä lähtee nytten tämä kuuluisa fanikauppa, eli tämä vaatekauppa lähtee vaihtoon ja se on nytten alkaa olla loppusuoralla. Eli kuten tiedätte, niin meidän kauppa on ollut tuolla printmotorilla jo pitkään käytössä ja myös sitten hyvin pitkälle niin kun siellä on ollut aika lailla vaan pelkkiä paitoja ja mukeja, mutta nytten kun löysin uuden sivun, missä pystytään tuottamaan vähän erilaisempaakin tavaraa teille meidän logoilla varustettuja. Ja nyt kun siellä on vähän uudempia logoja, ne tuo sitten vähän semmoista niin kuin hienoa pirtsakkaa näkyvyyttä myös tälle kanavalle. Ja myös siellä on hirveästi semmoisia tekstiin liittyviä juttuja. Mutta hei, nyt lähdetään katsoa sitä vanhaa kauppaa. Tässä on tämä meidän vanha kauppa. Täällä on ollut vähän aika lailla pelkkiä niin kuin tällaisia huppareita, teepaitoja, näitä. Kuitenkin sitten mukeja ja näitä. Eli tämä kauppa nyt sulkeutuu. Tämä on viimeinen kerta oikeastaan, kun minäkin katson näitä tuotteita tässä. Eli heti tämän kuvauksen jälkeen mä poistan nämä tuotteet ja mä laitan tämän sivun kokonaan sitten alas. Täältä sai kaikenlaisia tuotteita, mitä niin kuin halpaa hintaa mulla oli. Tämmöinen hupparikin oli yhteen väliin. Mulle nyt on vielä tulossa oikeastaan tämmöinen, mutta se on oikeastaan jo, oliko se parin päivän päässä, kun se nyt oli. Joka tapauksessa tämä vanha sivusto tai tämä meidän vanha tuotekauppa, miksi tätä voisi sanoa, merchikauppa, sanotaan näin, niin lähtee nyt pois käytöstä ja tilalle tulee täysin uusi. Ja mä nyt kutsun sitä, että pitää vielä tarkistaa, mikä se oli täällä, se on Koposoppi. Kyllä, Koposoppi. Ja otetaan se täältä näkyviin. Eli tässä on tämä meidän uusi Koposoppi. Täällä näkyy valmiina tämmöiset vähän isompana nämä kuitenkin sitten, että minkälaisia täällä tulee olemaan tuotteita. Ja siis täällä saa erilaisia, hyvin paljon erilaisia tuotteita. Mutta ennen kuin lähdetään tutkimaan vähän näitä tuotteita yhdessä, niin nytten teille on täällä tämmöinen pieni alennus. Eli 15 rossaa jokaisesta, mitä te ostatte, niin saatte 15% alennusta jokaisesta tuotteesta, minkä ostatte täältä. Tässä on myös, katsotaan vielä tarkalleen, koska mikäs tässä olikaan. Eli siis 18.11. viiva 22.11. alkaa sitten ilmainen toimitus. Eli no, marraskuussa alkaa sitten ilmainen toimitus tuommoisella väliajalla, niin ilmaiseksi teille sitten tulee, teidän ei tarvitse postikuluja hoitaa, vaan ainoastaan vaan se hinta, mikä siinä sitten on. Ja nyt 15% alennus on kanssa. Miksi tämä näyttää, että tämä olisi kanssa 4.11. hetkinen? Eikä kun totta joo, muuten täällä on kuukaudet väärinpäin. Okei, eli siis siellä on nytten tällä hetkellä on siis tämä 15% tarjous sekä ilmainen toimitus teille näihin niin kuin jokaiseen tuotteeseen, minkä te täältä ostatte ja tilaatte. Ja nyt lähdetään katselemaan, minkälaista täältä siis on. Eli miehille löytyy justiinsa perinteistä T-paitaa. Täällä nyt näkyy näitä kaikkina logoina, eli täällä on justiinsa perus eikä siinä meidän logo. Tietenkin perinteinen mikä homma. Täällä on siis just tällaisia niin kuin perusjuttuja kanssa. Eli just näitä tuotteita on vaikka kuinka paljon täällä. Ja täällä on myös tällainen, mäpä näytän teille tämmöisen kikan. Mä vaan sen tähän. Jos te hoksaatte, että joo, että tämä on liian pieni tämä kuva tässä teille, menkääs tänne personoi. Ja no, nyt se on vaan kuitenkin tämä mulle tähän, mutta joka tapauksessa te voitte tätä sitten nostaa tätä kuvaan kokoa, tai jos on liian iso, niin te voitte pienentää sitä täältä ja te voitte sitä siirrellä täällä sitten sopivasti. Ja no, nyt se ei tämä mahtu siihen, mutta te pystytte tekemään tälleen myös, että jos niin tämä on liian pieni niin kuin se kuva siinä, niin te pystytte sitten suurentamaan itse sitä kuvaa samalla kun te ostatte sen. Mut joo, miehille on justiinsa siis perinteistä T-paitaa, huppari, vähän pitkä hihasta, täällä on vähän kaikkea justiinsa. Perusjuttuja miehille, naisille on oikeastaan täsmälleen samanlainen kattaus, mutta sitten niin kuin naisten vaatteena tietenkin erikseen sitten, katsotaan, täällä asustet, jeps. Eli sitten tullaan tämmöiselle osastolle, eli täällä on sitten tietenkin perinteistä kassia, kaikkea niin kuin esiliinoja ja kaikkea, ja sitten lippiksiä. Nyt on laitettu lippiskauppa myös pystyyn. Täällä pystytty myös tietenkin eri värisiä hommaamaan, mutta lippiskauppa on myös pystyssä siinä samalla, niin voitte sitten myös lippiksenkin vaikka tältä tilata. Minä ajattelin ainakin täältä lähteä tilaille vaikka mitään, ja sitten on pinssejä, justiinsa tuommoinen pikkuinen nalle tuolla, kuppeja, tämmöisiä vähän, onko ne jotain termospulluja, mitä nämä nyt onkaan, juomapullu, jossa pilli, okei. Kahvallinen termosmuki, kyllä siinä on kahvallinen termosmuki, sitten siinä on olkalaukkua ja
tämmönen drinkki, lasimuki, kirkkannella. Sitten täällä voi koirallekin vaikka laittaa tommosen huivin, tai en tiedä kuuluuko tääkin koiralle vai pystyykö tuon itselle pistää kaulaa tai näin, kuulostaa aika pelottavalta. Eväslaatikko, laukkuja, tyynyjä. Tuossa on myös termospullo, kasvomaskeja, en tiedä onko se tänä päivänä enää nyt mikään. Tarrat on täällä kanssa, täällä on tarroja. Tarroja vaikka kuinka paljon, taas lisää lippiksiä. Nämä näitä logot vaihtuu kohta, täällä on kaikki jääkaappimagneetteja, laukkuja ja aivan järkyttävästi. No niin, nyt täällä vaihtuu logot sitten ja täällä on myös sitten vähän erilaisia. Aika lailla kyllä hiirimattuakin löytyy ja siis täällä on vaikka, siis nykyään niin kuin löytyy vaikka mitä iPhonein kuoria. Mä yritän tuossa vähän kysellä, että jos sieltä saisi muuallekin kuoria, että ei olisi pelkästään iPhonelle. Oi, tuossa on tuollainen tiikeri. Oi, pikkulapselle semmoinen sopisi kyllä hyvin. Mut joo, sitten täällä niin kuin huomaa, että täällä niin kuin näitä ei oikeastikaan ole vähän, että mä nyt menin tänne. No, täällä on pian saatavilla näitä. Joitakin tulee. Sateenvarja. No, täällä on vaikka mitä. Täällä on vaikka mitä. Todellakin. Ja sitten tietenkin kun puhuin noista tarroista, niin täällä on sitten tällaisia niin kuin meidän tuolta Twitchin puolelta olevia niin kuin emojeita. Niistä on sitten niin kuin tarrat tehty. Sitten muutenkin peruslogoilla ja näillä, niin täällä on näitä tarroja kanssa, niin voitte tarrojakin täältä sitten ostella. Mutta eiköhän se pääpointti tule vähän niin kuin selväksi, että tänne nyt on avautunut uusi soppi. Tämä soppi, niin linkki on tuolla kuvauksessa. Ja näin, niin mahdollisesti tuun myös seuraavassa striimissä vähän esittele paremmin tätä niin kuin sivustoa, mutta nyt siellä on tällä hetkellä justiinsa 15% tarjous kaikista tuotteista, mitä te ostatte, niin on justiinsa tällä näkyy kanssa, mä näen sen suoraan tällä, että on niin kuin 14 päivää niin kuin enää jäljellä, niin kannattaa se aina painaa tuosta ekana, että lunasta, niin silloin sä oot niin kuin suoraan sen lunastanut, että et lähde suoraan täältä heti katsomaan, että joo, otetaan tuosta vaikka tommonen ja näin, ja sitten heitetkin se ostoskori, vaan niin kuin suoraan otat sen täältä ensin, että lunastat tai sitten otat tuosta. Niin sitten saat 15% niin kuin alennuksen sekä sitten ilmaisen toimituksen siihen tuotteeseen, mikä tilaat täältä. Mutta joo, ei siinä, semmoinen. Tämmöinen on tämä siis meidän uusi sivu. Tätä vielä vähän muokkailen täällä, mutta tuotteet on täällä nyt valmiina aika lailla. Ja lisää tuotteita saattaa jossain kohtaa tullakin, ei sitä tiedä. Mutta näin aluksi mennään tällä, niin mä vähän muokkaan tätä. Täällä on kanssa tietoja meistä ja täällä on tämä viimeisin spessuvideo kanssa. Ja täällä on vaikka siis mitä, että voitte käydä ihan itse tietenkin katsomassa tietenkin sitten tämän, että minkälainen tämä sivusto on, niin ei muuta kuin menkäähän shoppailemaan ja näin, niin katsokaa sieltä joku mielenkiintoisin, että ottakaa vaikka tarroja tai mitä täällä on, lippiksiäkin, että olikohan täällä muuten mikä homma lippiksiä, mutta muuten tarkistaa, kun en itsekään muista, että laitanko mä näitä tänne jo, koska niitä oli yhteenväliin kyselty silloin striimissä. Hetkinen, come on. Eikö mukaan oo? Tuossa menin ohi. No niin, hyvä minä. Onhan täällä vaikka minkälaista lippistä, niin pipookin löytyy. Kyllä. No niin, ei siinä. Menkäähän shoppailemaan, niin käykää hyödyntämässä 15% tarjousta, että se ei ole pitkään kuitenkaan voimassa, niin käykää hyödyntämässä tarjousta, niin minä jään tässä sitten jatkamaan tämän sivuston muuttamisessa ja näin. Kiitos kun katsoit videon, niin lähtekää shoppailemaan. Annan sivu lähtee nytten alas. Moi!